aloitetaan. Tänään mennään ruokakauppaan tai ainakin puhutaan ruokakaupasta. Ja mä jaan teille tämän slaidin, niin täällä on ihan, tai ei, täällä on aika montakin kysymystä, mutta voidaan sieltä kysellä vaikka jotakin jokaiselta. Mennään sillä tavalla. Mä olen tänään puhunut liian paljon, niin nyt on teidän vuoro puhua. Vaikka Selin, sä voit ehkä aloittaa. Kun sä menet ruokakauppaan, niin mitä sä normaalisti ostat? Joo, mä normaalisti ostan vihanneksia ja hedelmiä. Ja myös leipää mä ostan. Joskus ostan kahvia, lihaa ja kanaa ostan. No, mä yritän olla ostamatta karkkia. Mä en halua syödä niitä paljon. Joo, sellaisia. Joo, onnistutko sä usein olla ostamatta karkkia? Joo, jos mä itse menen kauppaan, niin mä onnistun. Mutta jos mun mieheni on mukana, niin se houkuttelee minua yleensä Okei, ostamaan niitä. okei. Joo. Joo, ja sä menet fyysisesti kauppaan. Joo. Okei, joo, joo. Ainakin kerran viikossa. Joo. Näetkö sä Selin nimilistan? Joo. Joo, jos näet nimilistan, niin valitse sieltä yksi nimi ja esitä kysymys hänelle. Voit käyttää näitä kysymyksiä tai sitten keksiä jonkun oman teemaan sopivan. Okei, mä katson. Ihan hetki. Ja Okei. samalla tavalla mennään sitten, että saatte kysellä toisiltanne, niin minä säästän omaa ääntäni ja te saatte puhua enemmän. Joo, mä kysyn ehkä Remjalta. Teetkö kauppaliston, kun menet kauppaan? Kauppalista on. Joo, kun mä tulin Suomeen, yleensä mä teen kauppalista enemmän menen kauppaan, koska Suomessa asiat on kallista kuin Indiasta. Joo, sitten mä kirjoitetaan tavaran listi, kun enemmän kun menen kauppaan. Joo, se on ihan viisasta, niin ei tule ostettua turhia asioita. Joo. Kyllä, hyvä. Kysy Remia. Katson Joo. nimilistasta joku ja tee kysymys. Okei. Mun kysymys on Elham. Anteeksi, voinko kuulua mun ääni nyt? Nyt Oh, kuuluu. kiitos. Anteeksi. Mahtavaa. Joo, joo. Oho, tuli joo. Ilotulitus. Millaisen kauppaan et koskaan meni? Joo, mä tiedän, että Suomessa on yleensä kolme erilaisia isoja kaupunkia, jotka ovat K-Market, S-Market ja Lidl. Ja yleensä mä en mene K-Marketin, koska on kalliimpi kuin S-Market ja Lidl.
Lisäksi mun mä ajattelen, että muut kaupat kuuluu enemmän tuotteet kuin K-Market. Ja sen takia mun lempi kauppa on Prisma, joka on myös avoinna joka päivä ja 24 kellot avain koko ajan. Ja se on tosi helpompi minulle. Joo, mutta en koskaan mene K-Marketin. Joo, se on joo, eli 24 tuntia vuorokaudessa on auki. Ja, mä kirjoitin tänne, että ketju on chain, on niinku kauppaketjua, se on niinku kaupparyhmää. Se on kauppaketjua ja mitäs muuta mä kirjoitin vielä. Joo, on enemmän tuotteita, niin tuosta mun piti sanoa, että tämän voi sanoa myös sillä tavalla, että on isompi valikoima. Eli voit valita isommasta määrästä tavaroita, mutta on enemmän tuotteita, se on myös ihan hyvä. Okei, kiitos. Hyvä. Kiitos. Ja Elham, tee kysymys. Mila? Mihin mihin kiinnität huomiota kaupassa? Mä en varma kiinnittää. Joo, kiinnittää huomiota, eli mitä sä, niin kuin, mitkä on sun kriteerit, että mitä sä katsot siellä kaupassa, että onko se laatu vai onko se hinta vai onko se joku muu asia? Joo, totta kai. Hinta on tärkeä. Ja mä en tiedä, it's the quality. Ja laatu. Ja laatu. Ja sitten ja myös on mikä kaupasi on, onko kun mä olin Suomessa, onko Suomessa Suomen kaupa tai semmoisia Simonin kun like ei Suomen merkitä. Joo. Esimerkiksi Lidl ei Suomen like shop, eikö niin? Joo, se ei ole niinku, ei ole suomalainen alun perin, mutta kyllä nykyään siellä on suomalaisia tuotteita tosi paljon. Mutta silloin kun Lidl tuli, niin monet eivät menneet juuri siksi, että he ajattelivat, että sieltä ei saa suomalaisia tuotteita. Ja sitten mä kiinnitän ja huomata luonnollinen ruoka. Lumenen. Luonno, like organic. Ja niin kun, no joo, voi olla luomu tai sitten orgaaninen. Ja organic, organic. Ja joo, tavallisesti, it's like normally menemme Prismaan, S-Market, ja kun sillä on Stockmann itäkeskuksen, mutta ei on pois. Mä menen Lidlin just koska mä olin yksin. Mä menen, koska mun miehen en halua menen Lidl. Joo, joo.
Joo. Koska hän sanoi, että hän haluaa bonus-askortin. Joo, okei. Ja sitten Q-market. Mulla on K-kortti. Joo, eli sulla on se, onko se plussakortti? Joo, plussakortti. Joo. K-marketin. Harvoin. Joo, harvoin. Sinnekin harvoin. Joo, harvoin. Joo. Prisma Okei. on joka päivä. Joo, se on sun joo. tavallinen kauppa, mihin menet. Joo. Joo, okei. Tee Mila kysymys. Okei. Otat sun nimi. Onko Sri Moi. Mikä joo. kysymys? Okei. Odottaa. Mä palaan takaisin mistä. Zoom. Voi olla ihan omaakin kysymys, mutta tässä on esimerkkikysymyksiä. Joo, okei. Mitä eroa on Suomen ja sinun kotimaan kaupoissa? Se on Paljon. kiva kysymys. Tuleeko yksi tunti presentaatio? Tämä on, ja se on hyvä kysymys. Ole hyvä, kerro. Minä takkoen minun Indiassa kaupunki. Mä unohdan minun Indiassa kaupunki. Mutta molemmat ovat samoin. Sitten täällä Suomessa ei paljon mausteista. Koska Indiasta mä kautan paljon mausteista. Sitten kaikki ovat samoin. Ahaa, muuten kaikki on samaa. Joo, joo. Mites, onko Intiassa kuitenkin niin, että siellä on enemmän semmoisia niin kuin ulkona toreja tai semmoisia, missä voi ostaa hedelmiä ja vihanneksia? Joo, joo, joo. Joo. Et se varmaan on yksi ero. Kyllä Suomessakin kesällä on toreja, mutta ei joka päivä. Ai. On. Mites mä kirjoitan? Muuten kaikki on melko samanlaista. Joo, Quite melko similar. Samalta. Joo. Joo. Okei. Kiitos. Joo, kiitos. Ja tee, Sredvi, kysymys. Ainakin Selinilta ei ole kysytty vielä ja Polinalta ei ole kysytty. Selin. Miten valitset, mihin asioihin kiinnität? Mikä sitten Huomiota. Huomiota. Siitä vähän puuttuu. Vastaanko siitä? Juh. Joo. Okei. Joo, no ensiksi ehkä mä kiinnitän huomiota tuotteen laatuun. Mä yritän lukea esimerkiksi mikä, minkälaisia ainesosia tai jo ainesosia siellä on, jos se on semmoinen pakettiruoka. Ja jos on hedelmiä ja vihanneksia kyseessä, niin mä
kiinnitän huomiota siihen, että ovatko ne tarpeeksi tuoreita esimerkiksi. Ja sitten kyllä mä kiinnitän huomiota myös hintalappuun ja yritän löytää sellaisen, että on hyvä kombinaatio laadun ja hinnan osalta, niin näihin mä kiinnitän huomiota. Joo, nyt mä tajusin, että sähän sanoit silloin tuossa aluksi jo, mutta ei se mitään. Kysy vielä Polinalta. Sieltä tuli muuten Tai mukaan. Tai, tervetuloa. Mut kysy Polinalta ensin. Kiitos. Joo, Polina, mitä et ikinä osta kaupasta? Anteeksi, mikä kysymys? Mitä et ikinä osta kaupasta? Et ikinä osta. En tiedä. Se voi olla joku hedelmiä, joku minä en tiedä. Nyt minä en osta siikan liha. Sian liha, joo. Joo. Ja aina ostan laktoositonta maitoa ja maitoa tavaroita. Joo. Ei osta tavallinen maita. Joo. Joo. En tiedä, mitä muu. Se voi olla. Joo, no mutta siinä on ihan paljon. Okay. Joo. Eli semmoisia hedelmiä, joita sä et tunnista tai tunne. Niin joo. Sä voit sanoa, että joku hedelmä, jota mä en tiedä tai jota mä en tunne. Se tunteminen on ehkä vähän semmoinen niin kuin syvempi sana ja sopii ehkä paremmin tässä, mutta molemmat on ok. Kiitos. Joo, kiitos Polina. Nyt mä kysyn, tai haluatko tulla mukaan puhumaan? Haluatko? Joo, kokeilla, joo. No kiva, tervetuloa. Polina, tee kysymys Taille vielä. Miten sinä maksat kaupassa? Yleensä pankkikortti. Joo, kortilla, joo. En käytä, mä unohdin, raha. Käteistä rahaa. Käteistä minun kanssa. Yleensä aina pankkikortilla. Onko käytätkö mobiilepeitä tai Apple Pay? Joo, kun mä otan tori.fi, aina maksan mobiilepeinä. Se on helpommin ja nopea. Mutta kaupassa en tiedä, jos on mahdollista maksaa mobiilepeinä. No, joo, en siis aikaisemmin oli ainakin K-kaupassa, pystyi maksamaan, mutta nyt ei enää, mutta Apple Paylla pystyy. Mutta mä en ole kans kokeillut kaikkia kauppoja. Tiedättekö te, pystyykö Mobile Paylla maksamaan kaupassa? Hyvä tietää. Ensi kertaa mä kysyn, jos on mahdollista maksaa Mobile Paynä. Joo. K-kaupassa ei voi, mutta mä luulen, että monessa muussa kaupassa voi, mutta en ole ihan varma.
tällä hetkellä? Yleensä kun mä voin, kun mä lenkille, en ottaa lompakko mukaan. Ja mä menen kaupan vain puhelin mukaan ja siellä mä maksan Google Pay. Se on tosi helppo minusta. Joo. Tai yleensä sä menet kaupan ja ei unohda sun lompakko kotona. Joo. Joo, sama juttu mulle käy usein myös. Joo. Joo, se on kaikki. Okei, kiitos. Nyt mä luulen, että kaikki on jotakin lämmittelyä sanoneet. Mulla on täällä ihan tosi paljon näitä kysymyksiä, mutta mä luulen, että nyt me hypätään täältä jo suoraan eteenpäin. Tehdään ihan pienet dialogit. Ja nyt voisitte olla rooleissa. Mila, voisitko olla kaupassa myyjän roolissa sillä tavalla, että jos vaikka Elham, jos sä tulet kauppaan ja sä haluat kysyä jotakin, niin semmoinen mini-dialogi. Toinen on myyjä ja toinen on asiakas. Mitä puhut? Anteeksi, voinko kysyä asiaa sinulta? Mä en voi löydä lämmin salaatti, jolle kuuluu lämmin kana, ruoka hyllystä. Voisitko ilmoita minulle, missä mä voin etsiä tämä tuote? Kyllä, mä voin. Joo. Sinä itset kanasalaatti. Joo, lämmin kanasalaatti. Oh, lämmin kanasalaatti. Okei, sä voit mennä seuraan. Ja sitten kun sinä näet nämä justu tai tai lammin ruoka, joo. Sitten itse, yeah, siellä on mitä sinä itse, joo. Sitten sinä voit minä suorentin pai sitten kanubasimalle. Kiitos. Onko ruoka tuori? Tuori. Kyllä on. Anteeksi, tuori. Onko se tuoretta? Joo. Fresh. Joo. Joo. Hieno asia. Kiitos. Hyvää päivää. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Joo, se kuulosti ihan luontevalta. Lämmintä kanasalaattia ja voit mennä suoraan eteenpäin juustotiskiltä tai lämmin ruokatiskiltä. Siellä se on suoraan eteenpäin ja sieltä sitten vähän vasemmalle. Hyvä, mä tyhjennän tämän ja sitten otetaan vielä, nyt meillä ei ole yhtään miestä täällä paikalla, mutta toinen on mies ja toinen on sitten ehkä vaimo tai puoliso ja puoliso, ihan sama miten se voi. Se tietysti olla ystävä ja ystävä. Keskustelkaa jostakin tuotteesta. Ja otetaan vaikka Polina ja Remia keskustelemaan. Keksikää oma idea, mikä tavara tai tuote se on. Hei, miksi tänään pasta, mun lempipasta on loppu täällä kaupassa? Onko tämä todella joten erikoista, tai ei voi ostaa
ja, mitä se on? Safe, säilyttää, ei voi säilyttää säilyttää. varastossa, joo, säilyttää varastossa riittävästi. Mitä Remiä vastaat? Lempipasta on loppu. Voitko reagoida jotenkin? Nyt ääni katos, ei kuulu. Mä arvaan, että sä puhut ehkä, mutta kokeile uudestaan. Joo, ääni. Nyt on mikrofoni kiinni, mutta siellä on joku problem. Oinko? Nyt kuulu, nyt kuulu. Joo, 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 joo. Jo. Okay. Totta kai mä ostan sun lempi, mitä on? Pasta. Pasta. Kun tulen, takaisin. Takaisin. Onko eri tavaroita, joka on loppu? Mä ostan tämä myös, koska mulla on vähän aikaa tänään. Joo. Joo, ehkä se riittää. Oletko tyytyväinen vastaukseen, Polina? Joo, kiitos paljon. Mutta minä en ymmärrä, miksi Suomessa aina joku tavaroita on loppu. Aa, se on ihan todellinen tilanne. Joo. Joo, joo. Niin, onkohan siinä sitten se säilyvyysongelma, että kun Suomessa on niin tarkat ne päivät, niin sitten he eivät voi ehkä säilyttää sitä. Joo, lempipasta on loppu. Ehkä se voi johtua tästä. Hyvä, tämä riittää näistä dialogeista. Kiitoksia. Mennään eteenpäin. Täällä on tilanteita ja tämä tulee tai sulle. Sanonko mä muuten sun nimen oikein vai väärin? Miten joo. Sä itse? Tai. Se on Taisa. Joo. Joo, joo, okei. No niin. Tai ehdota miehelle tai vaimolle, no tässä tapauksessa miehelle, kaupassa käymistä. Ehdota, se on suggest tai propose. Ah, okei. En tiedä, mitä mä sanon. Ehkä joku pasta on loppu tai joku tavara on loppu kotoa. Tiedätkö, jos meillä on maito kotona? Voi sanoa. Onko vielä maito kotona? Tai muut, jos haluatko jotain muuta? Ehkä ostetaan jotain, jotta me laitetaan ruokatanan, laitan iltapala. En mä tiedä. Joo. Ehkä ostetaan jotain. Joo. Miten sä sanot sille, no se voi olla ystävä tai mies tai kaveri tai joku, niin miten sä ehdotat tai niin kuin, miten sä saat hänet aktiiviseksi, että hän menee kauppaan? Voitko mennä kauppaan? Onko mahdollista, jos mennä kaupan toiden jälkeen, koska me tarvitaan ostaa iltapala, koska meillä ei ole mitään kotona. Ei mitään syömistä kotona.
Mitään syömistä, joo. Se käy hyvin. Mä laitan sen tohon noin, niin näkyy. Joo, voitko mennä? Onko mahdollista mennä, kun sä tuut töistä? Meidän täytyy. Meillä on jääkaappi ihan tyhjä. Kun puhun, niin mulle tulee kova nälkä, kun täytyy kohta myös syödä. Hyvä, kiitos. Kiitos, Tai. Ja sitten on varmaan Selin, eks niin? Selin, sä unohdit ostaa jotain. Nyt en tiedä, puhutko sä, ehkä sä puhut miehelle tai ystävälle. Tuolta puuttuu yksi A. Unohdit ostaa jotakin. Mitä sä unohdit ja mitä sä sanot? No ehkä mä puhun miehelle nyt. Ja mä sanon, ei, mä ajattelin laittaa kananuuteleita tänään päivälliseksi, mutta mä huomasin, että mä unohdin ostaa partakaalia. Ja sä tiedät, että mä tykkään ruokaa partakaalien kerran. Ehtisitkö sä käydä kaupassa ostamassa sitä sillä aikaa, kun mä valmistan muita ainesosia? Ehtisitkö sä käydä kaupassa ostamassa sitä? Noi ainesosia, niin se on ihan hyvä sana, mutta ehkä ruoanlaittotilanteessa se on liian virallinen. Että sä voit sanoa, että ehtisikö sä käydä kaupassa ja ostaa sitä sillä aikaa, kun mä teen muista aineista sitä, taikka valmistan ruokaa muista. Teen sitä ruokaa muuten valmiiksi, mä ehkä sanoisin. Joo, kiitos. Tässä tilanteessa. Joo, hyvä, kiitos. Ja taitaa olla, onks Sredvi sun tilanne vielä? Samoin. Joo. Mä en ole ihan varma. Menikö mä jo sekaisin, mutta sä saat tämän. Eli sä olet juustotiskillä. Tämä nyt ei oikeasti tämä kuva ole juustotiski, mutta sä haluat ostaa jotain tiettyä juustoa. Mitä sä sanot? Onko Sredeli? Onko? Mä haluan hua juustoa. Se ei sisällä rasva. Sitten haluan paljon proteiinia. Sitten onko sulla mikä? Onko sulla juustoa? Joo, onko sulla sellaista juustoa? Onko sulla sellaista juustoa? Joo, onko sulla sellaista? Tämä on niin kuin, mä mietin itsekin, että miten mä sanoisin tänne, että sellaista juustoa, jossa on tosi paljon proteiinia tai ehkä proteiinipitoista juustoa. Sellaista tai... Joo, tai että sellaista juustoa, jossa on vaikka kuinka paljon prosentteja voi olla, 10% tai proteiinipitoista, mutta sellaista juustoa, jossa on tosi paljon proteiinia. Se on hyvä. Okei, kiitos. Ja katsotaan, onko meillä vielä täällä tilanteita. No sit ollaan lihatiskillä. Älä katso, täällä on kakkuja, mutta... Ollaan lihatiskillä. Mila, mitä sä pyydät lihatiskillä? Onko Mila sulla mikrofoni auki? Joo. Joo. Mikä kysymys opettaja?
Ei kakkutiskiä, tässä on vaan väärä kuva, mutta sä olet lihatiskillä, haluat ostaa jotakin lihaa ja sun pitää kuvailla, millaista lihaa sä haluat. Okei, okay. Tiskillä on, mä haluan varma, tiskillä on sellainen, missä mitalla tuotit laitetaan. Tiskillä. Mitä tarkoittaa? Tiski on se, niin kuin tämä on tiski. Joo, missä, siinä on niin kuin semmoinen desk, siinä on paljon erilaisia lihoja ja sä katsot siitä, sä valitset. Niin, mitä niin, sä puhut? Okei. Okay. Moi, mä haluan ostaa yksi, kilo, ei yksi, mutta kilo naudanlihaa. Joo. Paljonko se maksaa? Onko sulla muita kriteerejä sille lihalle? Haluatko, että se on, siinä on Joo. paljon? Siinä on sellainen... mikä se on? Minsmith. Minsmith, I forgot. Mä unohdin. Mikä? Minsmith. Minsmith. Mitäs? Mä en tiedä. Auttakaa. It's kind of like of it's a grind naudan liha, mutta sellainen on pieni small pieces. It's a minsmith. Mä unohdin. Naudan jauheliha. Jauheliha. Joo, naudan jauheliha. Okei, joo. Joo, ja haluatko sä, että siinä on paljon rasvaa vai vähän rasvaa? Vähän rasvaa. Joo, kiitos, joo. Vähän rasvaista naudan jauhelihaa, ehkä 10% rasvaa. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos. Mä clearan tän ja sit mennään vähän eteenpäin. Ei oteta tilanteita enemmän, vaan mennään tänne mielipiteeseen. Me ehditään sanoa pienet mielipiteet täällä lopussa. Eli täällä te jo vähän kerroitte siitä, että mikä on suosikkikauppa. Ruoka on kallista Suomessa. Haluatteko kommentoida sitä? Tai sitten tykkäättekö näistä plussakortti, S-etukortti, tämmöisistä asioista, niin voitte kuvata. Jos näissä mielipiteissä ei ole mitään kiinnostavaa, niin täällä voitte kertoa kyllä myös sun oman tarinan. Mutta mä jätän tämän mielipidesivun tähän. Niin kuka haluaa kertoa mielipiteen erilaisista maksukorteista tai bonuskorteista, ruoan hinnasta? Voit kyllä kertoa, ei tarvi olla Suomessa, se voi olla missä vaan, se voi olla sun kotimaassa. Tai sitten kerrot sun, mitä mieltä sä olet sun suosikkikaupasta ja miksi se on hyvä. Kuka vaan voi ottaa ensimmäisen puheenvuoron, mutta voit hetken aikaa kyllä myös ajatella, jos tarvitset aikaa. Nyt mä näen, että Elhamilla on ainakin mikrofoni. Joo, joo. Oletko valmiin? Melkein. toinen aihe. Joo. Joo. Minä olen samaa mieltä, että ruoka on kallista Suomessa, koska luulen, että melkein kaikki tuotteet, esimerkiksi tuoret hedelmät tai ruoka, aiseosa? Voi sanoa, että ruoka-aineet. Joo, ruoka-aineet
kuuluu muut maalle. Ja sen takia muujan täytyy tuoda tämä asiat ulkoa. Ja sen takia vihdoin ruoan hinta on kalliin kuin muut maat. Lisäksi palkka on tosi korkea Suomessa, ja jos ihminen haluaa syödä ravintolassa, hän pitää maksaa paljon rahaa palvelulle ja myös ruoan itselle. Mutta mä tiedän, että esimerkiksi maissa palkka ei ole paljon kuin Suomessa, ja tämä on mun pääsyyt, että ruoka on kallis Suomessa. Siinä on ainakin kaksi tärkeää isoa syytä Joo, siihen. joo. Joo, hyvä. Kiitos. Joo, kuka jatkaa? Voinko? Ole hyvä, ole hyvä. Ruoka on kallista Suomessa verrattuna kotimaahani, mutta porkkana ja peruna ei ole kallista. Mä luulen, että kylmä ilmaston vuoksi ruoan tuonto on alhainen. Kylmä ilmasto vaikuttaa siihen, että joo, ruoan tuotanto on alhainen. Se on ihan oikein. Mä ehkä sanoisin sen kuitenkin niin, että kylmä ilmasto vaikuttaa siihen, että toi ruoan niin kuin, taikka sen kasvuaika on lyhyt. Okay, Eli se ruoka kasvaa vain ehkä 3-4 kuukautta, mutta siksi se on kallista. Niin, joo, kyllä. Siinä on yksi tärkeä syy. Joo. Hyvä. Okei, kiitos. Lisää. Haluaako joku kommentoida vielä tätä samaa? Joo, mä voin kommento. Kyllä, hyvä. Olin samaa mieltä. Suomessa on kallista ruoasta ja kaupassa, mutta laatu on parempi kuin mun kotimaassa. Ja sitten mä tukkaan paljon kaupasta Suomessa, koska paljon tarjos. Okay. Ja mä voin kautta kauppakorttia. Koska mun kotimaassa mä en tiennyt, kun siellä on kauppakortti. Siis joo, sä tarkoitat niinku pankkikorttia. Ei, tämä sama kuin K-kortti, S-kortti. Joo. Joo, ei tämä ole etukortti. Joo, etukortti. Tavallinen mun kotimaassa. Joo, joo. Ja sitten kun mä olin asun
ulkomaalaisia, tai I mean, so, ja ulkomaalaisia, I mean, Suomessa ulkomailla. ulkomailla, mä mieluummin, että parempi, kauppa on parempi, missä mä asun kuin mun kotimassa. Joo. Aa, joo, eli mun mielestä, on, joo. Mielestä niin kuin, monessa muussa maassa tai muissa maissa joo. kaupat ovat parempia Parempi, joo. kuin mun kotimaassa. Joo. Ai jaa, siellä ei ole tällaista bonusjärjestelmää ollenkaan. Kyllä, joo. Joo. Okei. Joo. Hyvä, kiitos Mila. No, sitten lisää mielipiteitä. Mä yritän suussakin kaupan. Joo, ole hyvä. Suussakin kaupani on Lidl. Koska kun tulin Suomeen, epäröin vähän kauda kaupassa. Sitten yksi ystäväni ehdosti minulle Lidl. Hyvä kauppa seillä. Sitten voimme lauttaa indilaista ruokaa myös. Sitten on myös mahdollisuus kautta indilaista pankinkorttia. Joo, mä kautin monta kertaa. Voin kautta siellä myös palkinto tuotteista. On suhteellinen alhainen. Joo, sano vielä uudestaan se ensimmäinen sana. Myös palkinto tuoteista. I mean that there is a facility to use Indian card and I can use I can use it in Lidl. Joo, eli sen Intian pankkikortin tavallaan, siellä on joku tällainen etusysteemi, sellainen, se etu on tavallaan se palkinto, tai joo. Se on niin kuin jotakin benefits, se on niin kuin etutuotteista. Joo, palkinto benefits. Joo. Joo. Mä voin käyttää Lidlissä. Tämä onkin mielenkiintoista. Joo. Joo. Tarjous- ja etutuotteita voin käyttää Lidlissä. Joo. Myös olin onnellinen, kun löysin siltä indilaista mausteita. Joo. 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 Ja niitä on muissakin kaupoissa ja varmaan olet jo löytänytkin, mutta riippuu kaupungista. Joo, Tampereella on yksi Asian marketti. Teillä on myös, mutta Lidl on meidän kodin lähellä. Joo, joo. Hyvä. Okei, kiitos. Kiitos paljon. Ja kukas on seuraava? Vielä meillä on aikaa. Selin tai... Mä yritän puhua etukortista, eli entuka etukortista. Joo. Okay. Ole hyvä. En ole samaa mieltä. Mä tukan etukortista, koska voit saada tosi hyvää tarjouksia. Tai, mitä voisi sanoa? Ei tarjous, mutta joo, tarjouksia.
Istuja, joo. Löytyjä, voi sanoa. Löytyjä, joo. Joo. Mutta mä tuntun, kaikki kaupassa teki siitä vain, se on markkinoitin tapa. Vain he tarvitsevat saada asiakkaita, mutta Lidlissä se mun lempikaupa, voi sanoa, koska voit saada bonuksen heti, sama viikko yleensä he antavat rahaa, kun, ja kukaan tekee sama. Ja eri kaupat, niin kuin Prisma S-Market, kestää paljon, kun saada tosi hyvää hinta, niin kuin vuoden ehkä voit saada 50-100 euroa, mutta tarvitsee ostaa koko vuoden. Mutta minusta on tosi hyvä etukortili. Ja Suomessa kaikki kaupat on erilainen tuoteita ja voit valitse, mitä on sun lempikaupat. Yleensä mä ostan kaikki kaupat, mulla on hedelmiä tai juustoja tai tuoteita. Eli sä ostat eri tuotteita eri kaupoista. Yleensä hedelmiä Lidlissä, koska mä tiedän, aina on tuoreita ja tulee Espanjasta. Ja eri kaupat tulee erilainen tuoteita, niin kuin pasta, niin kuin italialaista merki on herkkuja. Herkku kaupa, en tiedä jos. Ei kaikki kaupunki on herkku kaupassa. Joo, missä kaupungissa sä asut? Tampereella. Mutta Tampereella. Onko Tampereella herkkukauppa? Ei nyt, viime vuonna oli. Ja. Okay. Mutta Helsingissä on, asuin Helsingissä ja aina ostettiin herkkukauppa. Se oli tosi hyvä, koska on niin kuin, en tiedä sanoa, ylempi merkki, or kalempi, or, tai se on, sorry, erikoismerkki. Joo, voi olla erikoismerkki tai merkkituote. Merkkituoteita, joo. Erikoishedelmiä ja kaikki tuoteita on tosi hyvä. Okei. Okay. Mutta kalliimpi kuin muu. Joo, totta kai, jos ne on jotakin laatutuotteita tai erikoistuotteita. Joo, joo. Hyvä, kiitos. Joo. Joo. Tämän verran ehdittiin tänään. Paljon tuli. Mä ajattelin, että on ehkä tylsä aihe, mutta ei ollut ollenkaan tylsä aihe, vaan oli kiva kuulla mitä. Ja jaoitte myös kokemuksia ja suosituksia, niin hyvä. Hienoa. Okei, sitten mä toivotan teille oikein mukavaa iltaa ja hyvää yötä ja hyvää viikonloppua ja kaikkea muutakin kiitos, hyvää. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Moi. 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 Moi.